Morjesta, se olisi taas uuden videon aika. Nyt olisi tuommoinen 107 000 ajettu Nissani, vanha vehe. Aika vähän menty. Mutta siihen oli pikkuhuolto ja jarrujen herkistely. Sama tarina kuin viimeksi. Mutta ei tästä sen enempää. Minä tein sen tästä pois ja mulla on sitten tuossa toinen homma, semmonen itelle mielenkiintoisempi, nimittäin oma auton laitto, joka on aina vähän hankala. Mutta minä teen tämän tästä ensin pois ja otetaan sitten tuo oma pirssi tuohon ja katsotaan mikä siinä on. Tosiaan tuossa omistajan kanssa viime viikolla poristiin ja sanoi, että nämä jarrut välillä laahaapi. Eli ihan meinaa auto hyytyä, että hirttää kiinni. Ja tässä nyt vähän näitä katsella, että mitä tänne tarvii, vai tarviiko mitään. Nuo liukutapit ainakin liikkuu, ne ei ole jumissa. Mutta palat on aivan, nämä ei liiku mihinkään. Eli käytännössä palat väkisellä irti ja koittaa ehjänä saada. Pintahan noissa nyt vielä vähän on mennee. Tosiaan puhtaaksi kaikkia. Vähän keraamista tahanaa siihen. Niin herkistellä. Toisella puolella varmaan sama juttu. Ja jarrusatulla pitää vielä katsoa, että se pelaa kunnolla. Tämmönen pikku huomautus tänne. Tällä puolella sama homma. Liukutapit liikkuu. Palat on kyllä sen näköiset, että kyllä se tarvii kaupassa käy. Hakke uudet. Joo, niin se on. Uudet palat ja perusputsausherkistely. Niin kyllä se taas siitä. Täytyy käydä hakemassa. No niin, nyt on uudet brembolaiset haettu. Ei muuta kuin putsaus ja paikalleen. Olihan näissä vanhoissa ja uusissa paloissa tietenkin ero, että ehkä se oli ihan aika vaihtaakin.
No niin, tässä kerkesi jo päiväkin vaihtumaan. Tosiaan Nissani tuli valmiiksi ja nyt on se mielenkiintoisempi itselle, eli tämä Mersu. Siinä ei tuo takalasipyyhkiä pelaa, tai no toimii. Talvella teki sen, että se jäi koko ajan pyörimään. Piti sammuttaa auto, että sekin sammu. No mä nykäsin sieltä sulakkeja talveksi helvettiin. Ja leimalle laitoin sen takaisin. Se 2-3 viikkoa toimi. Mutta nyt kun olisi ajatus laittaa tämä myyntiin, niin täytyy koittaa korjata se. Mutta tosiaan tässähän on sen verran sitä jo purjettiin tuo muovin tuolta pois. Mutta tämmönen paketti. Todennäköisesti se tässä älyssä on se vika. Moottori itsessään kyllä pyörii. Mutta täytyypä kokeilla nyplätä se tuosta pois, niin näkisi, onko siellä vaan hapettumaa vai onko ihan jotakin rikki. Tuommonen. Noihan se sieltä irtosi. Tuossa ei tosiaan näe kuin nuo moottorin nastat. Ja tuolla. Joo, täytyypä aukaista tämä tuossa sisällä ja katsoa miltä se piirilevy tuolla sisällä näyttää. Päätinkin nyplätä sen tässä tallissa auki, kun oli muutamalla klipsulla kiinni ja eiköhän tuossa vikaa ole. Aivan hapettunut. En tiedä näkyykö se tuohon kameralle, mutta selvä peli. Vesi mennyt tänne. Täytyypä koittaa putsata se ja katsoa, jos sais vielä toimimaan. Joo, kyllä tämä taitaa olla menetetty tapaus. On sen verran huonoksi mennyt tuo piirrely. Lähti pintakin tuosta ja hapettunut on. Ei maha olla tai tulla kalua tästä, mutta täytyy laittaa paikalle ja testata kummeniko se miksikään. Se on varmaan tuolla sisäpuolella tai levy alapuolellakin hapettumaan, mutta sinne ei oikein millään pääse, kun se on umpinainen täältä. Ja koitin piirilevyä tuosta käyttää irti, vaan nämä rapsahtelee nämä muovit täältä kaikki rikki. Niin ei hyvee. Ja jospa tämä saisi vielä, tai siis saahan tämän kasaan. Ja kokeilla mitä se sanoo. Joo, ei tässä on muuta kuin muovit takaisin paikalleen. Ja aivot takaisin. Noi, katsotaanpa mitä se sanoo. Sanooko enää mitään? Herranen aika, sehän pysää. Aikaisemmin se jäi pyörimään koko ajan. Hehe. Jumalauta, sehän toimii. Siis totta kai se toimii, ja siitä on kahta sanaa, tähän korjaa. Joo.
Olipa hyvä homma. Sitten täytyisi vilkasta parkkitutkat, vois tulla testerillä. Täytyypä käydä hakea testeri. Mulla on tosiaan tämmönen Icarsoftin perustesteri. Katsotaanpa mitä tämä noista parkkitutkista sanoo. Pitääkö se tehdä tuo autoscan? No niin, koodit luettu. Parkkitronikilla ei mitään. Ei koodeja. Katsotaanpa mitä täältä näkee. 25. Saatana, onko siellä 6 tutkaa entä takana? 4. Kaikki näyttää ihan samaa. No ei täällä näy mitään. Katsotaanpa mitä muita koodeja täällä oli. Takaa Samilla on jotakin. Ja takalasin pyyhkiä. Ne voi heittää hiiteen, ne on ihan tehtyjä vikoja, kun johot irti. Sitten peräkärrytunnistus. Ja jotakin vanhoja. Olikos täällä muu? Oho. Tuolla on jotakin radiossa. Kanava ykkösessä on Open Circuit, sekin on historiikki, eli pois. Entä muu? Oho! Oikea etuovi. Joko johtosarja porsii. Peilin lämmiti on sökö. Sekin on vanha vikakoodi. Ja otanpa se pois. Aina väärä nappi. Sitten oli vielä joku. Ilmastointi. Ai tämä on se joku sähkölämmiti. Tuo on ollut aina. Mikäli. Joo. Mutta parkkitutkista ei nyt ollut sitten mitään. Mennäänpä sitten tuonne parkkitutkiin ja otetaan dataa ja takapuskuri ja mennäänpä tämän kanssa katsomaan tonne auton taakse. Vaihe pitää laittaa pakille ja täällähän heti alkoi arvot muuttumaan. Mennäänpä itse poseesta. 71 ja 55. Eli ne on silloin tuo. Jee. Vasen ulompi. Siinä muuttuu arvo heti. Se varmaan ottaa. Mistä se ottaa? Joo. Tunnistaa. Sitten keskimmäinen. Joo. Oikean puolen. Joo. Ja takaa. Eli nämä pelaa. Joo. Mitäs sitten? Etumaiset.
Katsotaanpa täältä. Tuo. Pitääköhän se olla tuo vaihe päällä? Pitäähän se olla, eihän se muuta. Eli nyt pitäisi alkaa arvot muuttumaan. Ulompi vasen, joo. Eli tuo. Joo. Sitten tuo. Joo. Tuo. No kyllä, kai se oikein piippa. Mitähän? Kyllä se nyt pelaa oikein. Eli sekin on kunnossa. Mä oon vaan kuvitellut sen vihaisia. No, parempi se näin. Joo. No tämähän oli hyvä ilta. Takaisin pyyhin pelaa. Toki tuo nyt tietää, että jossain vaiheessa saa laittaa uuden sähköpiirilevyyn tai no koko moottori, se varmaan helpoin on vaihtaa siihen. Mutta joo. Tämmöstä tällä kertaa. En edes tiedä mitä seuraavaksi, mutta senpä näkee.